Moikka! Tämän päivän tietoturvamyyttinä meillä olisi pilven tietoturvavastuut ovat meille selviä. Viimeisten vuosien aikana yritykset ovat ottaneet isoja harppauksia siirtyessään perinteisistä infrastruktuuripalveluista pilvipalveluihin. Oli kyseessä sitten SaaS-palvelut, IaaS-palvelut tai PaaS-pilvipalvelut. Näiden osalta kuitenkin tietoturvavastuut on monelle yritykselle vielä iso kysymysmerkki. Kuvitellaan, että se pilvipalvelutoimittaja on vastuussa kaikesta. Näin ei kuitenkaan ole. Pilvipalveluiden osalla on niin sanotut jaetut tietoturvavastuut. Ja onkin siis syytä selvittää, mikä on se yrityksen vastuu ja missä muodossa esimerkiksi tietoturvaa pitää ottaa käyttöön siellä pilvipalvelussa. Monessa pilvipalvelussa on paljon sisäänrakennettuja kyvykkyyksiä, joista perinteisessä infrastruktuurissa pystyttiin vaan haaveilemaan. Nämä ei kuitenkaan automaattisesti ole aina päällä, joten on hyvä ottaa selvää, mitä palveluita esimerkiksi on käytettävissä. Toisaalta on myös itselle selvitettävä, missä se oma vastuu menee ja mistä vastaa pilvipalvelutoimittaja.